Yritys Hoge Neitso toimii täällä Nuuksion kansallispuiston ympäröimänä. Ollaan toki omalla maalla. Meillä on täällä 6 hirsihuvilaa ja vuokrataan niitä kokouskäyttöön ja sitten ihan yksityisille asiakkaille tällaiseen virkistyskäyttöön. Et kun toimitaan täällä luonnon keskellä, niin kyllähän meidän täytyy sitä kunnioittaa. Se on vaan meidän yrityksen yksi tärkeä arvo. Mun mielestä kestävää kehitystä on se, että mä niinku haluan esimerkiksi käyttää sellaisia materiaaleja, jotka niinku sopii tähän kestävään kehitykseen. Me käytetään sellaista työvoimaa täällä, että meilläkin on ollut täällä rakennustyömaalla suomalaista työvoimaa ja paikallista työvoimaa, että ollaan laadittu ohjeistusto. Meillä on kaikissa mökeissä tällainen mökkikansio, jossa sitten käydään tämä kierrätysasia läpi. Sitten me käydään täällä asiakkaiden kanssa läpi, kun he saapuu meille, varsinkin ulkomaalaisten asiakkaiden kanssa. Sitten meillä on nuo jäteasiat on tuossa, että jos käydään läpi niiden sijaintia ja sitten niissä on samalla lailla, on tekstinä ja on kuva. Sitten me ollaan Metsähallituksen yhteistyökumppani, se tietysti sitoo meitä tiettyihin asioihin, että kestävä luontomatkailu, esimerkiksi ei käytetä kertakäyttöastioita ja sitten tietysti neuvotaan asiakkaitakin, miten tuolla kansallispuistossa toimitaan miten retkeillään silleen kestävästi ja missä saa tehdä tulta ja miten voi liikkua. Valitaan niin kuin paikallista ja yritetään suosia luomua ja niin kuin sen tyyppisiä asioita ja niin kuin ehdottomasti suomalaista. Että meidän asiakkaat on tosi valistuneita, että ne varmaan niin kuin tekee sellaista etukäteistutkimusta, että jos meillä ei niin kuin mitään näitä asioita olisi mainittu, niin voi olla, että jotkut ei tulisikaan. Jos ette ole vielä käynyt läpi tätä Green Start-koulutusta, niin ehdottomasti suosittelen tutustumaan, että ei ole ylivoimainen millekään yritykselle, koska luonto on kuitenkin mun mielestä Suomen kärkituote ja meidän pitää niinku itse vaalia ja näyttää esimerkkiä siinä, että miten toimitaan luonnossa ja kestävän kehityksen periaatteiden mukaan.